this because I really feel like doing video in Finnish. But first I wanted to let you guys know why I've been absent for so long, because it feels weird not to talk to my non-Finnish audience about what's going on in my life. So for the past couple of months I've been really focusing on this university theater thing, and for the couple of months it took almost all of my free time. So that's one reason why I haven't been able to post videos. The second reason is that I've been doing my, I don't know if bachelor's degree is the right word for it, but basically, yeah, that's what I've been doing. So, a lot of university stuff, a lot of writing and, yeah, studying different things, and yeah, but now I'm done with it, and I'm also done with the theater thing. So, now I have time again for you guys. I have time to post videos. And also, I was very sick for past almost 3 weeks. I had this terrible flu, and it was impossible for me to do whispering videos. So yeah, I hope you guys understand that. But today it's time for another video, and I have here some objects that I thought I could do some sounds with while I'm rambling in Finnish. So let's get started. Okei, eli tänään olisi tosiaan tarkoitus tehdä taas video suomeksi. Ja vähän tehdä jotain ääniä samalla. Ja kuten mä tossa äsken vähän kerroinkin, niin oon tosiaan ollut viimeiset kuukaudet tosi kiireinen. Mulla on ollut sitä teatterijuttua, eli speksiä. Oikeastaan koko tää alkuvuosi on mennyt pitkälti speksin parissa. Ja speksi loppus noin kuukausi takaperin. Ja heti sen jälkeen mun piti keskittyä tekemään mun kandia. Ja se oli aika sellaista kokonaispäiväinen, onko toi sana? Mutta joo, sitä piti tehdä oikeasti silleen niin kuin joka päivä koko ajan. Että oikeastaan tässä viimeiset 3 viikkoa niin on mennyt pitkälti vaan kandia tehdessä. Toki kaikenlaista muutakin on ollut, mutta jotenkin se on stressannut mua tosi paljon, niin tuntuisi jotenkin, että ei ollut niin kuin energiaa tehdä videoita. Tai sellaista, ei ollut sellaista rentoutunutta fiilistä, minkä mä haluun, kun mä teen videoita. Ja näin. Mutta joo, otetaan eka tavara käteen. Apua, toi kuulosti jotenkin massulta. Mutta joo. Apua, mä oon tänään ihan levoton. Joo. Mulla on täällä Damien Ricein levy. Mä varmaan tätä levyä jollain videolla näytinkin. Joo, sillä Damien Rice-videolla. Siitä on varmaan jo pari vuotta aikaa. Mutta anyways, jotkut ovat ehkä sen videon nähneet. Niin tällä ajattelin, että tehdään vähän jotain naputteluääniä. By the way, mun hiukset on tosi levottomat tänään. No, oh well. Tosiaankin nyt ehkä kun speksi on viimein ohi, niin voin vähän kertoa siitä enemmän. Olin tosiaan oman yliopistoni yhdessä speksissä mukana. Ja se oli mulle tosi iso juttu, koska se oli mun ensimmäinen kerta pitkään aikaan teatterin parissa näyttelijänä. Ja se vaatisi multa tosi paljon uskallusta ja
tuloksena se oli kyllä aivan uskomaton. Ja mä sain niin paljon kaikkea hyvää jotenkin Speksistä. Tapasin tosi paljon ihania uusia ihmisiä ja sain ihania uusia ystäviä ja ihmissuhteita ja niin kun mä oon todella tyytyväinen siitä sanat sekoaa siitä kokemuksesta. Ja tosiaan tässä näytelmässä niin esitin pääroolia, joka oli tietysti hirvittävän hurja juttu mulle, koska en tosiaan ollut näytellyt pitkään aikaan, niin oli aika jotenkin vastuullinen työ. Toki se vastuu oli kaikilla meillä näyttelijöillä ja koko sillä produktiolla, että eihän se näytelmä olisi ollut mitään ilman meitä kaikkia. Että en mä siinä mielessä kokenut, että vaikka mä esitinkin pääroolia, mä nyt puhun tänään jotenkin tosi hupsusti, mutta jo vaikka olikin pääroolissa, niin en mä koe silti, että mulla oli jotenkin isompi vastuu tai että se olisi mitenkään ollut mun harteilla se Speksi, vaan ihan kaikki me siinä oltiin mukana tekemässä sitä ja mulla oli joukko ihania ihmisiä mun ympärillä ja näin. Ja mun vastanäyttelijä oli mua onneksi kokeneempi näyttelijä, joten sain hänestä myös tosi paljon tukea ja apua ja sellaista niinku turvan tunnetta sinne lavalle, että ei tarvinnut ajatella, että me joudun nyt yksin täällä luomaan jotain hienoa ja hupaisaa. Ja esitin Speksissä tosiaankin tällaista parikymppistä historian opiskelijaa tyttöä, joka sitten joutui yllättäen aikamatkalle runoilija Eino Leinon kanssa. Joo, tällainen, no eipä tuo nyt ehkä vielä hirveästi juonesta kertonut, mutta joka tapauksessa. Ja tosiaan kaikki nämä Speksin esitykset oli samalla viikolla. Ja tämän viikon aikana meillä oli periaatteessa 6 sellaista virallista esitystä ja sitten vielä 2 kenraalia. Joten se oli kyllä tosi raskas, mutta samalla tosi ihana viikko. Oi, tää tuoksuu tosi hyvältä. No niin, otetaanpas sitten seuraava esine. Joka on itse asiassa vesilasi, koska tarvitsen vettä, mutta voisin ehkä samalla tehdä pieniä naputteluääniä ja varmasti jotain juomisenkin ääniä. Joo, ja sitten Speksin lisäksi on vielä tosiaan tehnyt kandia. Kandiaan aloitin tekemään jo ihan syksyllä, mutta sitten ton Speksin vuoksi se tekeminen ehkä vähän, no se oli vähän hidasta se edistyminen. Mutta sain kandin loppujen lopuksi kuitenkin tehtyä, mistä olen kyllä tosi ylpeä. Ja sain jo jonkinlaisen, tai no en mä tiedä saanko mä mitään muuta palautetta kandiohjaajalta, mutta sain palautetta kandiohjaajalta ja hän oli tyytyväinen kandiin ja kehui sitä tapaa, millä mä kirjoitan, mistä mä olin tosi otettu, koska kirjoittaminen on mulle tosi semmonen niinku tärkeä juttu ja oon tosi tarkka siitä, miten kirjoitan, niin se, että joku
siis kandini tein Mikael Brückerin teoksesta Tuuli Atlas. Ja tutkin tässä mun kandissa kyseisen teoksen visuaalisuutta ja visuaalista lukutaitoa yleensäkin. Ja se oli siinä mielessä vähän hankala aihe, että Suomessa ei ole juurikaan tehty tutkimusta visuaalista runoudesta, joten oli suhteellisen hankala löytää lähteitä. Ja muutenkin oli välillä sellainen olo, että joutuisi jotenkin mutuilemaan kauheasti ja se ahdisti mua. Mutta sitten piti vaan jotenkin uskaltaa heittäytyä siihen juttuun mukaan ja luottaa itseensä ja kai se sitten loppujen lopuksi kannatti. Ja näin jälkeenpäin katsottuna kyllä mä oon tyytyväinen mun kandiin, että jossain vaiheessa oli sellainen olo, että eihän tästä nyt tule yhtään mitään ja olisin halunnut heittää koko kandin ikkunasta ulos. Mutta kyllä se sitten loppujen lopuksi onnistus. On myöskin ollut nyt vähän hankala kuvata videota, varsinkin päivisin, koska siis täällä mun asunnossa tai siis tuossa rappukäytävässä on nyt hissiremontti. Ja mä asun ensimmäisessä kerroksessa, joten ne tekee sitä remonttia nimenomaan tässä kerroksessa. Ja siis koko päivän niin todella kauhea möly. Ja olisi ihan mahdoton kuvata päivisin täällä videota. Että nytkin kello on yli 7 illalla, kun kuvaan tätä. Sen vuoksi valaistus on vähän hassu. Mutta joo, en mä silleen hirveästi häiriinny äänistä. Mutta ne on kyllä niin kovia no jotkut äänet tuolla rappukäytävässä, että vähän jo ehkä ärsyttää, varsinkin jos pitää opiskella ja näin. Värjäsin myös tuossa kuukausi takaperin hiukset. Toivottavasti ei tarvii enää pitkän aikaan värjätä hiuksia. Oli sellainen väriruljanssi tuossa käynnissä, kun tosiaan no mun ei tarvinnut mun roolihahmoa varten mitenkään värjätä hiuksia, mutta mulla oli vaan semmonen olo, että mun hahmolla olisi vaaleat hiukset. Mä en tiedä, mulla vaan oli sellainen olo. Ja sitten mä halusin värjätä mun hiuksia. Ja sitten mä kuljin sellaisesta oranssista vähän keltaiseen joo. No kyllä mulla siinä sitten esityksessä oli jo sellaiset suhteellisen vaaleat hiukset, mutta sitten ton speksin jälkeen niin mä ihan muutamien päivien kuluttua siitä kävin sitten ihan oikeesti ekaa kertaa ikinä kampaajalla värjäämässä mun hiukset. Mä en oo koskaan ennen käynyt. Ja näistä tuli ihan kivat. Tai siis mä tykkään tästä sävystä. Tää on jotenkin tosi, no en mä tiedä onko luonnollinen nyt oikea sana, mutta niin, on nää luonnollisemmat kuin ennen. Ja siis se laittoi siihen myös sellaisen tosi niin kuin, se kampaaja sellaisen tosi harmaan sävytteen. Että siis ekaksi kun mä tulin sieltä kampaajalta pois, niin mun hiukset oli ihan niin kuin apua. Tumman harmaat. Se oli vähän jotenkin, no siis ne oli ihan tyylikkäät, mutta mä pelkäsin, että onko mulla nyt tumman harmaat hiukset sitten monta kuukautta, mutta se olikin sitten vaan semmonen sävytön, mikä selvästi lähti niistä pois, koska nyt nää on tämmöset ihan perusvaaleat. Otetaan sitten vaikkapa tämä. Mä tiedän, että kaikki ei tykkää veden äänistä,
tässä on. Mulla on Laveran joku kasvovesi. Ihan hyvää. Mulla on tänään tosiaankin levoton päivä. Anteeksi siitä. Musta tuntuu, että mitä kauemmin mulla menee siinä, että mä en kuvaa videota, niin sitten kun mä kuvaan, niin mä oon jotenkin ihan levoton ja semmonen, no tämmönen. Pitäis saada joku rutiini taas tähän videoiden kuvaamiseen nyt kun ei oo just enää mitään sellaista duunia. Niin ajattelin, että voisin taas nyt oikeasti palata siihen, että kerran viikossa video. Niin sais siihen semmosen